Täällä taas Ruutulippu, moottoriurheilun erikoisohjelma. Ja tänään meillä on haastattelussa moottoriurheilun erikoisosaaja, hiihtourheilun Paavo M. Pettäjä. No, kerropas Paavo tästä tuoreimmasta Suomen doping-löydöstä. Korostan, että kyseessä on ollut doping-löytö, joka liittyy HIV-virukseen, joka on doping-listalla määrätty kielletyksi. Ja A-näyte ollaan vasta saatu tutkittua ja B-näyte on menossa tutkittavaksi. No miten tämä B-näytteen tulos sitten vaikuttaa meidän moottoriurheiluystäviin? B-näyte ei varsinaisesti vaikuta mitään, koska A-näyteistä ollaan saatu jo kuseesta semmoiset tulokset, että homohommat loppuu tähän. Sulattaisin, jos olis siellä jäätä. Kuutamolla kuljettaisin kotisillan päätä. Syliini sut saisin, noisin notkea kuin nöötä. Syukoin luolaan kuljettaisin eri aikopäätä. Täällä Matsuoni, sydämessä. Fransan siskossa on polken mieleen oikein nämä Tartsan mien, jotka pikku pikku bikineissä pyörät. Paasin mä rassaisin ja voisin hieman haistaa. Sut sänkyyn kiinni sitoisin, jos aikoisit sen laistaa. Mutteria mukeaa sä saisit myöskin maistaa. Kun ojus räjähtäisin pitkin ruskeata kaista. Terpin san problemit, pinistas liitsan aikkot. Terpin pinistas liitsit, vero ei huora. Problemittan. Huomaamaan tähän paikkaan.